tässä tämä yksi matka. Sä oot ratkaisevassa roolissa. Karhu lömpyttelee muristen näyttämölle. Se on nälkäinen ja murisee äänestään. Karhun metsästäjä ilmestyy näyttämölle pyssyselässään. Karhu ja karhun metsästäjä mittelevät toisiaan katsellaan. Karhu ja karhun metsästäjä poistuvat näyttämöltä. Esirippu sulkeutuu. Esirippu avautuu. Toinen näytös. Vartiolainen tulee telttaa raahaten näyttämölle. Ota teltasta kiinni. Teltta kiinni! Vartiolainen pystyttää teltan. Kädet ylös, Noora! Kädet ylös! Ja menee sinne sisälle. Teltta romahtaa vartiolaisen niskaan. Karhu löytyttää jälleen näyttämölle ja alkaa kierrellä telttaa haistellen sitä innokkaasti. Karhun metsästäjä ryntää näyttämölle ja alkaa ajaa karhua takaa. Karhu juoksee karhun metsästäjä perässään ympäri näyttämöä, muistuen lopulta takavasemmalle. Vartiolainen pörrii ulos teltasta ja lähtee raahaamaan romahtunutta telttaa pois näyttämöstä. Esirippu sulkeutuu. Kolmas näytös. Esirippu avautuu. Tuo tulee kosteutta tihkuen näyttämölle. Kosteammin! Kosteammin! Suopursu tulee ja alkaa kasvaa keskellä suota. Vartiolainen tulee telttaa raahaten näyttämöltä. Pystyttää teltan ja menee sinne sisälle. Mänty tulee näyttämölle ja alkaa kasvamaan tuon reunasta. Mänty pistiäinen surraa kiinni männyn runkoon ja samasta lentää myös tikka paikalla. Tikka istuu männyn oksalle ja alkaa nakuttaa männyn latvaa. Silloin päästää karhun metsästäjä voiton huudon saatuaan karhun. Alkaa hurja taistelu, mutta lopulta karhun metsästäjä pääsee karhun niskan päälle ja karhu alistuu kohtaloonsa jälleen kiltisti istumaan karhun metsästäjän vieressä. Vartiolainen tulee ulos teltasta, poimii suopursun ja ojentaa sen karhun metsästäjälle, joka painaa sen rintaansa vasten. Esirippu sulkeutuu ja kaikki näyttelijät tulevat omantamaan yleisölle. Esirippu avautuu. Ajatus lähti siitä, että kun nuorilla on kuitenkin tässä koulujen päättyessä täällä Syväjärvellä tai keskustassa omaa kivaa ja aikuisten huoli niiden lasten touhuista, niin antoi meille ajatuksen siitä, että hoidetaan tämä valvotusti tällä kertaa. Asteikolla 4–10, mikä on ollut illan fiilis kokonaisuudessaan? No,
Meillä on järjestäjillä varmaan ollut parempi fiilis kuin näillä lapsilla, mutta toivotaan, että niilläkin on hauska. Kyllä tuossa ainakin hyvin surullisia lapsia ollut, kun on vanhemmat tullut hakemaan pois. Olisivat halunneet jää pitempään jäädä. Se on tietysti kiva meidän puolesta, ikävä niiden lasten puolesta, että joutuu jäädä, mutta tämä on nyt alkua. Katsotaan, me saadaan tässä järjestettyä ja organisoitua ehkä toivottavasti ensi vuonna esimerkiksi 2 rannalla pystyttäisiin järjestämään tämä. Eli siellä olisi vähän pienemmille oma ja vähän vanhemmille oma. Katsotaan, kyllä me kehitellään jotain. Pojat on innostunut tekemään ilmapalloista vaikka minkälaista juttua ja se on hyvä näin. Meillä on täällä myös SPR:n henkilöstöä mukana tapahtumassa, eli mikä teidän rooli tässä tapahtumassa on? Ollaan täällä katselemassa, ettei kellekään tule mitään haavereita.